No niin, ollaan täällä Kvibergin hautausmaalla Göteborgissa ja ajattelin etsiä täältä suomalaisten hautoja, joita joku saattaa ehkä tuntea siellä Suomen puolellakin tai täällä Ruotsin puolella. Lähdetään kierteleen tosta ja katteleen mitä löydetään. Jirhammar, Wallin, Larsson. Tähän asti ei ole vielä tullut. Karlssoni siinäkin viila. Katsotaan mikäs tossa. Tässä oli Arne Tuominen. Syntynyt 1964 ja kuollut 1986 ja sitten Kerttu Tuominen on kuollut 1990 ja syntynyt 1929. Olisiko se äiti ja poika ja sitten Ernst. Taitaa olla tämä isä sitten myös Tuovinen. Sitten Johanssonisin. Täällä on paljon noita sonneja, niin kuin toi Johansson ja Karlsson ja semmoiset. Mitäs täällä? Zimmergren. Persson. Larsson. Ivar Strand. Hugo Herman. Siinä on Elo Palviainen. Syntynyt vuonna 1936 ja kuoli vuonna 1986. Mä tunsin tämän kaverin. Silloin hänen eläessään täällä Göteborgissa. Mikä toi? Niin, Sonnisin lepäile. Siinä oli joku ruotsalainen Tymbrink, Andersson, Karlsson. Kyllä noita sonneja riittää. Tuosta ei ota Urpokan selvää, että mitä tuossa on. Oswald Järtsalu, Puhkarauhassa oli Lepään rauhassa, se oli eestiläinen. Täällä on paljon ollut eestiläisiä Göteborgissa ja niitä täällä hautausmaalla tappaa aika usein. Wilhelmssonikin se. Allan Olsson, Harald Linde. Sitten on Leo Grön, syntynyt 37 ja kuollut 84. Mä tunsin tämänkin kaverin. Se meni uimaan ja hukkui sinne, kun se sai kaatumatauti-kohtauksen siellä järvellä silloin, kun se kuoli. Muistan se hyvin, kun eilisen päivän ja eilisestä en kyllä muista paljon. No, ehkä se sitä. Bänsson. Mennäänpäs tonne vähän pisemmälle. Tonne päin. Katsotaan keitä tässä rivissä on. Erik Friede. Tämä Kvibergin hautausmaa on muuten, sitä sanotaan, että se on Euroopan kaunein, parhaiten hoidettu hautausmaa. Siitä sen totuudenmukaisuudesta en tiedä. Mutta kyllähän tää hieno paikka on tietysti, tai hyvin hoidettu.
Siinä on Ilkka Kuttu, syntynyt 1951 ja kuollut 1986. Tämäkin kaveri mä tunsin. Ilkka Kuttu. Lindgren, niin sekin on Suomessa aika yleinen nimi, mutta se voi olla yhtä hyvin ruotsalainen. Ruut Anders on Jule. Miile Iljevski. Minkähän maalla nyt oikein mahtava. Svensson ja Vincentti. Ja Nilsson. Siinä on taas suomalainen. Onni Lehtola, syntynyt 1912 ja kuollut 1988. Mihinkähän hänkin mahtoi kuolla? Vaikea sanoa. Johonkinhan ne kaikki kuolee tietysti. Tuolla näkyy tommosia kaukaisia kerrostaloja ja täällä on hienot näkymät. Sitten jatketaan tätä suomalaisten etsimistä. Siinä löytyy taas yksi Koskiniemi Jari, syntynyt 67, kuollut 88. Eli 21-vuotiaana jo lähtenyt porukasta pois. Sillä ei kovin pitkää elämänkokemusta kerennyt tulemaan. Semmoista se on tää elämä. Se on täynnä yllätyksiä. Katsotaan tätä riviä sitten tästä. Siinä on vissiin, onko tuo Kiinaa vai Japania kumpaa. Nouseva aurinko, se saattaa olla vaikka Japanilla. Orkestron, Björn, Freja Arne. Lillestä, erikoinen nimi. Niin ne poistuu porukasta, nekin joilla on erikoiset nimet. Sinne ei oo. Niin, kattokaa siinä. Janet Puisto, syntynyt 1908, kuollut 1988. Veikkaisin melkein, että hän on Pohjois-Ruotsista, mutta tiedä häntä. Siinä Johansen oli siinä. Jatketaan. Stresvi, Ooman, Persson. Katsotaan tuolta seuraavasta rivistä, nähdään 2 riviä kerralla, niin säästetään vähän aikaa. Lidén, Karlsson, Ots. Jos joku muistaa Georg Otsin, niin saattaakohan tämäkin olla joku eestilä. Toinen, no Valtteri on ainakin, sekin viittaisi kyllä tuohon Eesti. Andersson sinne leppäilee kaikessa rauhassa. Joo, siinä. Meidän äitimme Aune Roininen, syntynyt 1929, kuollut 1988. Ja siellä aurinko pilkistää sieltä pilven takaa. Nämä haudat täällä, että se todistaa siitä, että se elämä ei ole aina ihan ruusuista, että se on siinä paljon murhetta. Mikäs tämä on? Viljo.
Se on Viljo Adler vai mikäs toi? Sanokaa, että kun mä en oikein. Viljo on kuitenkin suomalainen etunimi. Ja kuollut 1988. Syntynyt 1912. Ja tuolla on toinen. Siellä on Anneli Kauppinen, syntynyt 1943, kuollut 1988. Mikko Kauppinen, syntynyt 1940 ja kuollut 2000. Ei sekään tullut kuin 60-vuotiaaksi. Mikko. Silläkin jäi se eläkeläisen elämä elämättä sitten. Mutta minkäs teet? Johansson, okei. Mennään sitten tonne. Tuolla on yksi mielenkiintoinen tuttavuus, jonka monet tunteekin. Mä näytän, kun tullaan sinne paikan päälle. Terttu Marjatta. Mikäs tuo on? Onks tuo Kant? Juu, Terttu Marjatta Kant. Katohan, se on syntynyt 54 ja kuollut 88. Mä muuten tunsin tämänkin. Ihan sattumalta nyt vaan hoksasin, että tässä oli hänen hautansa. Terttu Marjatta Kant. Larsen ja siinä on sitten ja Armping. Hilja Adolfsson. Tulee noita tämmöisiä assosiaatioita noista asioista, kun nimi on Adolfsson, niin kenenkähän ei mahtuisi tolla. Katsotaan täältäkin, jos täälläkin löytyy. Hanna Tekin. Siinä lukee ruotsiksi, että Jumala on ikuinen. Minä tulen maasta ja minä kasvoin. Mä menin takaisin maahan, kun minun aikani oli lopussa. Se oli hienosti sanottu. Mikä? Kokkonen Usko. Syntynyt 29, kuollut 1989. Kokkosen usko oli siinä. Uskoakin on monenlaista. Katsotaan tätä. Meinasin sanoa, että kyllä pitäisi olla enemmän noita suomalaisia kuolla, mutta niin se on vähän huonosti sanottu oikeasti. Mä vedän, että niin löytyisi täältä enemmän niitä. Niin sitä ihminen voi sanoa ihan vikaa asioita ajattelemattomuutta. Hermansson siinä. Kisa Pisvait. Erikoinen nimi. Axel Trygg. Turvallinen Akseli. Trygg on nimittäin turvallinen. Ruotsissa tai Suomessa paremmin. Slavko Skrnjuk. En tuntenut häntä kyllä. No niin. Täältä tullaan tänne. John Flerik. Elsa-Maj Bergström. Allan. Joku Allan se on. Pertsan Venezia Nella. Arvasin, että voisi olla vaikka italialainen.
Mikäs tossa? Heikki-Pekka Pyrhönen. Syntynyt 1943, kuollut 1989. Se on syntynyt silloin jatkosodan aikana. Tukit paukkunut. Ja Heikki-Pekka tuli muolimaan tykin paukkeessa. Katsotaan täältä. Onko täällä sitten noita ketään? Jaanhan toi oli eikä Jari. No. Mennään katsomaan sitten tuolta noita pahnan pohjimmaisia tuolta perältä. Jos vaikka löytyisi joku tuttu kanssa. Kyllä mä tiedänkin, täällä on yksi tuttu, joka ilmeisesti Suomessakin tunnetaan aika hyvin. Katsotaan. Tässä on ollut vanhoja hautoja, joista hautakivet on jo poistettu. Ja siihen ilmeisesti ruvetaan hautaan uusia sitten noiden vanhojen paikoille. Ulla Stenberg. Se ei ollut. Siellä oli Carl Johansson. Yksi Sonne Lissa. Katsotaan Elsa. Siinä on Elsa Etelämäki. Ja Pentti. Pentti on syntynyt 32 ja kuollut 80. Elsa on syntynyt 34 ja kuollut 2009. Siinä on. Tässä repää minun rakkaani Göran, lukee sen. Gerda Andersson. Hansson. Adelhög. Grönvall. Kusevik. Westerlund. No tässähän tää oli tää Tyyne Hanski. Tämä on sen Hanski, sen kirjailijan äiti käsittääkseni. Ja se on syntynyt 10.9.1896 Sankt Petersburgissa ja kuollut 1980 Göteborgissa. Se eli suhteellisen pitkän elämän kyllä. Tyyne Hanski. Mä muistan vaan, että se Pietari oli siihen aikaan nimeltään Petrograd, mutta voi olla, että mä erehdyn. No, katsotaan edelleen. Löytyykö lisää suomalaisia? Kyllähän niitä löytyy tietysti. Mennäänpäs tästä levästä sisälle. Andersson, Johansson. Tässä on nyt ruotsalaisia pitkä rivi.
Ruotsalaista löytyy muuten hienoja ihmisiä. Tässä Anneli Närhi, syntynyt 1955 ja kuollut 1980. No ei hänkään kovin vanhasta. Sitten Eerika Närhi, 1930 syntynyt ja kuollut 1995. Olisikohan sinä äiti ja tytär? Tytär ei kovin kauan elänyt, mutta äiti vähän pisempi. Se on surullista äidille, kun lapsi kuoli. No, se on ruotsalaisia hautoja. Koittakaa arvata, minkä maalainen tämä Didrik Puusepp. No, oikea arvatus oli Eestilä. Ja tossa on Senior. Mut musta näyttää paremminkin tuo Anita olisi niinku Senioriitta. No, katsotaan täältä. Siinä on Per Tuominen. Onpa erikoinen nimi Per. Syntynyt 61, kuollut 80. Ja kysymys alla. Varför eli miksi? Niin, miksi noin nuori kaveri on kuollut sitten noin nuorena? Se on semmonen ikuisuuskysymys, mitä yksi sun toinen kysyy. Ja siinä Paula Palviainen, syntynyt 35 ja kuollut 98. Siinä oli Palviaisen määränpää kanssa. Katsotaan täällä lisää, olisiko tän ketään. Jörgen on tossa. Alf Hermansson. Pettersson on siinä. Missä luuraa suomalaiset? Ei ollut tässä sitten ilmeisesti enempää. Otas tuo seuraava rivi. Mitäs täällä on sitten? Ne kaataa noita hautakiviä ja vaatii, että ne pitäisi ankkuroida paremmin, koska täällä on käynyt semmoisia tapauksia, että on hautakivi kaatunut ja joku on loukannut itsensä. Niin tommoset huonosti ankkuroidut hautakivet, niin ne pitää laittaa uusiksi. Tai muuten otti ohraleipä. Maakana, Asle, Tuure Vihtosen. Ei ole kovin viimeisen suomalainen. Täällä muuta. Kosti Tiid. Olisikohan tääkin eestiläinen, syntynyt 32, kuollut 2007. Lepää rauhassa, We Life Freed. Täällä tulee Ari Tuuliainen, syntynyt 63 ja kuollut 81, ei sekään vanhaksi tule. Sitten Maire Rovanen, syntynyt 41 ja kuollut 2005. Voisikohan olla näin, että olisi äiti ja poika mahdollisesti. Ja Heikki Kotonen, syntynyt 1940 ja kuollut 1981. 41-vuotiaana. Mies parhaassa iässä.
No siinä. Tuula Tiid. Syntynyt 60, kuollut 2011. Juho Tiid. Syntynyt 29 ja kuollut 2012. Tiid ei ole kyllä ihan tavanomainen suomalainen nimi. Saattaisikohan olla jotain eestiläistä vähän siinä. Sitten täällä. Pertti Tiainen. Syntynyt 1936. Kuollut 1981. Siinä oli Tiaisen matkanpää. Tauno Yleen. Syntynyt 1942, kuollut 1981. Ja Jouko, syntynyt 1939, kuollut 1989. Ylen, se voisi Yleisradion, ei, vitsi. Katsotaan sitten eteenpäin. Missä täällä? Siinä on tommonen sukunimi kuin Frigård. Etunimi Markku, syntynyt 53, kuollut 1981. Ja Mauno, syntynyt 1934 ja kuollut 1995. En tiedä, olisikohan isä ja poika. Sitten lukee vielä Vieno, joka on. Niin. Asta Lindgrenikin siinä kuollut. Sitten seuraava suomalainen, mistä me sen löydetään. Astrid Abonde Olander Andersson Helmsson. Jorma Olavi Horttanainen, syntynyt 1947, kuollut 1981. Friberg Knut, eikä mikään Grund. Mä katson tämän rivin vielä ja sitten mä lopetan tämän filmaamisen. Jos joku siellä Suomessa vaikka sattuu tuntemaan joku tuttu siinä. Anne-Karita Ikonen, syntynyt 1962 ja kuollut 1981. Ja sitten Tapani, syntynyt 1936 ja kuollut 1983. Ja siinä istuu pari kaverusta tuossa päällä valkoisen vaalean värisessä. Täällä. Lauri Valtonen, syntynyt 1920, kuollut 1981. Jonsson Rohvi. Siellä on täälläkin. Seppo Valkonen, syntynyt 1945, kuollut 1981. En tiedä, tuossa 80-luvun paikkeilla on täällä kuollut ihan hirveästi ihmisiä, suomalaisia. Tossa. Eino Närhi, syntynyt 1929, kuollut 1981. Ja siinä lukee, että kirkko on laittanut siihen. Tämä hautakivi on laitettu lappeelleen turvallisuussyistä, jotta saadaksesi lisää informaatiota soita tähän puhelinnumeroon, joka tuossa sitten on. Se on sama juttu, että huonosti ankkuroitu siihen. Ne pelkää, että se kaatuu jonkun kakaran päälle ja joutuvat maksaa vielä vaikka
korvauksia. Mistä se tietää? No siinä on Helmer Tuovila, syntynyt 1932, kuollut 1981. Salme Tuovila, syntynyt 1931 ja kuollut 2022. Oletteko muuten huomannut, että naiset on vähän sitkeämpiä usein kuin miehet tuossa pitää sitä elämänlangastansa kiinni. En tiedä mistä syystä, mutta miehet lähtee helpommin täältä. Soppi Johannes, syntynyt 1918 kapina vuonna ja kuollut 1981. Ja Leida, syntynyt 25 ja kuollut 2022. Siinäkin mies ja vaimo on ilmeisesti elänyt vähän pisempään kuin miehen. Siinä on joku lapsi kuollut tuossa. Syntynyt 78 ja kuollut 81, eli se on 3 vuotta. I love you and I will never forget you. Gone but not forgotten. I miss you, love you, mom. Semmoinen loru siinä oli kirjoitettu. Se on surkeata kun lapset kuoli. Viktor Koljo, syntynyt 1912 ja kuoli 1981. Ja vaimonsa Katri syntyi 1915 ja kuoli 2006. Siinä on melkoisen iäkkäästi tullut naisihminen kyllä. Mitäs täällä muuta? Kallio Liisa, 1932 syntynyt, kuollut 1981. Ja täällä toisella puolellakin oli Johannes Korro, syntynyt 1904, kuollut 1995, mutta sitten siinä se on eestiläinen, koska siinä lukee eestiksi, että Uhel Hommikul Kaup Udu. Ja tässä on eestiläinen Karl Kotisaar ja sitten abikaasa Selma, eli aviovaimonsa Selma. Raskusesta läpi tähden puole. Vaikeuksien läpi tähtien taakse. Käsittääkseni se tarkoittaa sitä, että päre hommi kulvaa sinulle. Taidan muuten lopettaa nyt tähän. Laitan tän tonne YouTube, jos jotakin sattuu kiinnostaa.